Ai hei, en huomannutkaan teitä. Nyt on tullut sen verran paljon kyselyitä, että pitää tehdä se part 2, niin sait kukaan kysynyt part 2, mutta tässä tulee. Sormis. Jaa. Kuunnelkaapas tätä. Peräsuolella hengitys voi pelastaa hengen. Näin se toimii. Sitten lähti. Vittu, fuck ass, saatana sen jälkeen. Sitten lähti. Niin mä en tehnyt intro. Mites se on? Ai, en huomannutkaan teitä. Tervetuloa. Vähän musaa hiljemmaa tässä. Joo. No kun mä en... Se on joku vitun melodi päällä. Vedän täällä turvallisesti. No. Meikäläinen sentään polttaa tästä ikkunasta ulos tätä tupakkaa, saatana. Oi vittu, 3 oli vähän liikaa tehdä. Ei oo mikään dieseli tää saatana. Ei tää on 1, 2 bensa eli turbo. Ei oo väännöstä tietoakaan. 2 litraa OHC turbo 3 kautta 4 puhaltimella Siira jättää sen. Sitten varovasti et perota yli. Onks lähellä? Stop! Mä olin siinä verttapylväänä toimin sulle. Näkyykö peilistä? Ai niin tässä on peilikin, jumalauta. En mä edes tajunnut. Jumalauta. Nyt se näkee peilistä, kun joo, täällä yksi yrittää tulla perässä. Valitettavasti me ollaan jo eellä. Pääsit sä kyytiin? Ei pysty kiipeen tikkaan. No niin, nyt mä katon. No niin. Kaikki hyvin. Karhu! Onko kaasua kellään? Missä kaasu? Karhu, tuu tänne. Ei oo. Johdata se pois se karhu. Tule tänne kontio. Ei vittu se on perässä. Ei vittu se on lähellä. Se juokset nopeempaa. Niin totta. Let's go. Keuhkot jaksaa paremmin. Joo niin, tulepas tänne karhuseni. Miten mä tän saan niinku... Noniin, hyvä se lähtee pois. Nyt on kyllä reitti, jumalauta. Joo. Oisko ehkä peruuttaen päässyt tänne puoleen, mutta en tiedä. Tää katon tänne nää. Kääntää kyllä. Tää on hyvä reitti. Älä mene vielä! Ei! Kaasua. Kun sinne ei pääs sinne sisään. Ei tarvi. Sulla on renkaat ihan hyvin. Joo. Sit kaasua vaan. Sit kaasua vaan. Kaasua vaan. Kaasua pois. Hei, nyt on aika pyörättää se auto ylös. Niin, nyt kaasua vaan. Se on taas safari-auto. Ja kaikki kunnossa. Okay, let's go. Kaikki renkaat on vähän irti, mutta muuten ihan ehjää auto. Pitäisikö niitä kiristää vähän? Ei, ne vielä. En mä siitä ois huolissa. En mä ressa, hei siinä on scrappi. Mikä vitun kuutio tossa on? What? Mikä toi on? Huijasi käärme. Onko se taikuutio? Vielä vähän eteenpäin. Tätä mä siirtäisin. Ei sitä saa enää sinne. Voi vittu kun. Sit vaan full send. Full send. Jää. Sanotaanko nyt tätä vähän kääntyy? Aika hyvä full send. Vähän sontaa. Puussa kiinni. Noin 500. Joko se on irti? Ei, nyt. Okki chicken nuggets. Auto on korjattu. Ei oo.
Lähelle. Auto on korjattu, se on tuolle safari-auto. Ei vittu, alkoi hyvin. Ei, täällä on metsäpalo. Oispa harmi, jos joku ois heittänyt kumpiin. Totta. Hyvin se tulee, siitä vaan suoraan. Kyllä se tulee. Miksi ei tarvitse? Laita siihen se lauta nyt. Onko sillä sitä toista lautaa? Noin. Nyt on lauta. Ei se tuu tosta yli vittu. Tuleeko? Matka jatkuu. Täysin. Oi. Stop! Hyvin tulee yli. Hyvä. Tota noin, missä me ollaan nyt? Tuolla. Gas stationi tulee tässä oikein. Mikä on oikein? Otetaan tosta uudestaan. Mihin se katos? Ai, katsotaan nyt sitä katalysaattoria sitten. Ja se on jo viety. Voisin tosta... Tuolla. Onko sulla helat välissä? Oh. No syö ihme. Kiitos. Mä tarvin kyllä toisenkin. Onks nyt? Enemmän vasemmalle. Vielä vähän. Vielä. Nyt. Full send! Jää. Opsi sukelsi sinne! Teillä sit opsi. Full send! Ikävä tunnelma. Onks täällä tilaa? Tää paha. Onko ne pojat kyyvissä? Ei olla oltu kyvissä varmaan 5 minuuttia. Työkaveri yli. Työkaveri yli ajamaan. Se on työkaveri pikako ees. Niin jo. Trukilla on yliajo-oikeus, se on kyllä totta. Niin. Ei mitään vittua tapahtuu! Ei tällaista. Ei, mitä sä teet siellä? Tää nyt tapahtuu. Pojat vähän pränkkäilee. Take it, smash it! Oi, no, you don't understand. It's just a There's a prank. camera just over there. It's a prank. It's just a prank. There's a camera just over there, you see it? Yeah. Yeah. The guy just there. Pikku prankki. Laitto tuo takavinssin kiinni johonkin vissiin. Niin mä katonkin, että miksi se on tuo perässä valunut. No sä jättit sen tuonne pitkin maiteaman. Jätin, okei. Tommonen vitu. Läks mun odottaa pitkä teitä nyt vai nossunpulli mitä? roikkuu tää. Ei täällähän kaikuu. Haloo! Vittu toi särkee toi sun mikki. Vähän kun kovempaa puhut, niin ihan vitu. Mennään. Siellä on joku Kolmonen, mikrofone okei. boost plus 15 päälle. Full send! Oho, hei tuli ihan pimiä. Pitää vittua. Laita valot päälle, saatana. Niin. Ota valot päälle siihen vehkeeseen. Mitä vittua täällä tapahtuu? Missä me ollaan? Pitkä päälle. Paina uudestaan, pitkät päälle. Niin. No niin. Saat tolpas kiinni, pakita. Hello. Hello. Pääsee koriin. Täällä on tilaa. Ei, mäkin on jumiin. Mikä mukaan itemi mulla? Eihän mulla on... Irti! Ai mulla on opsi. Mietin... Mee Kyllä sä kanssa. oot kyllä. Ota musta kiinni. Mietin, että miksi mä en voi... Ja rivi hold. Already holding item. Mikä mulla mukaan on vittu? Oho, opsi. Saa mikä katsoa, mikä tuolta pikkomikin takaa löytyy tuolta pihalta. Sitten tossa rööki. Mikäs se on? Ai saatana. Ei paljon mikään. Ei paljon mikään. Poltit. Missä me taas ollaan? Mene. No niin. Ei, karhu! Kato, joo. Ootas kun mä jeesaan nyt sitten. Missä sä oot? Onks sä hengissä?
Ei, mä oon kuollut. Mä oon siellä laavassa kuollut. Oho, kato. Hienosti meni siihen. Talk to me. Siellä laavassa. Laavassa. Vittu. Mikä tuolla on? Tuolla on... Onks tuossa scrappi? olevan laavassa. Ilmeisesti se uppoo laavaa. Joo. Okei, no sitten ei oo toivoa löytää sua. Joo. Ei oo toivoa löytää opsia. Voin mä sokkona sukeltaa laavaa, jos mä löytäisin sen. Ei totta, mä varmaan spoonaan jonnekin. Tuut sä kattoo, löytyykö opsit täältä auton luota? Se voi olla jo, se kuulostaa, että se on siellä päin. Joo, voi olla. Ei oo. Paska poet. Metri Ei eteenpäin. vittu voi enempää. Tää Metri. tarryttää saatana. Metri Mulla on eteenpäin. valkein metri Vittu! No, se on hyvä. Hiljaa. Se oli just sen verran pitikin. Totta. No, Niin on perä ois muuten jäänyt sinne. Sami. Infinite olut. No. Mä en luota Antin neuvoihin. Käypä kahtoo mikä tilanne. Sami, se on minä. Miksi Mä luotan ihan täysin Anttiin. Niin. Selvä. Mä sendaan tästä yli tarpeeksi. Ei! Ei! Vittu. Ei jumala, täällä on tämmösiä, näillä pitää seisua. Häh? Ai kato! Jumalauta. Full send! Ei tarvi stopata. Ehkä vähän ois tarvinnut stopata. Nyt, mene. Let's go. Joku tää pomppii tossa. Pörsy siellä! Mikä nää maksaa? Anna palaa James. Sun pitäis mennä vähän eteenpäin nyt. Oi. No niin. Anteeksi Sami, mä luulin, että sä oot oikeesti meidän huonoin kuski, mutta et sä ehkä oo. Tönö siis se, että saadaan se vinssi sieltä. Kato. Kato. Nyt mene. Noin. Ei se pukaa, se pukaa. Sä vinssaa, niin perkele. Eikö? Ja. Muistapas minäkin, kun sulla on tuonne takavetoa, niin ralliaato, niin rittaamalla ei saa enää. Ja Jodelissa on tuli tämmönen, että vittu mikä Tinder-treffit oli. Mies että mennään ajelee, oikein kiinnosta, mutta annoin mahdollisuuden. Sitten tää äijä ajaa Turtolaan City Marketin pihaan ja alkaa sillä kuinka osaa trippata. Ei vittu mikä juttu, ei tullut toisia treffejä. Nyt on keskellä. Vasen! Oikee! Tää vähän pompottaa. Vasen! Karhu tulee. Tuut nyt ensiksi tänne päin. Vedä röökiä, sä juokset nopeempaa. Nyt on muuten pimeä mesta. No umpikuja. Mä oon sitten pikkusen kuolleena siellä oikean puoleen käytävällä. Pikkusen kuolleen. Ui vittu. Vittu mä pelästyn. Meleekö meidän äherys? Ei. Vähän on tätä perää kiinni jotain. Kato. Ei mitä? Ei se mitään, onneksi ei ollut se vinssi kiinni, niin. Okei. Hyvin tulee. Easy. Ei! Full send. Ei! Ui! Sehän joo. No niin, pysä. Uusi yritys. Renkaat kunnolla kiinni, kiitos. Tää on hyvä siitä. Joo, hyvin tullut. Mitä oik? Saa kyllä sieltä nostettua. No niin. Just silleen. Hyvä. Nyt on. Kyllä. Ai. Ykösellä meni oikein. Viimalanka. Jumalauta. Full send. Ai vittu. I don't like it. Nyt on hieno. like it at all. Tää saattaa olla vika juttu. Ei varmaan. Ollaan